jatko. Ella Nyman, Don Carlos 5. ja he edustavat Lohjan ratsastajia. Valmistautuu Sofia Sukanen, Kirgitsia ja hänen jälkeensä Annika Hytönen. Ei se ehdi, oleen yksinäinen, päättelen päivityksistä sen. Meno jalkaa kohtuu vipattaa, tänä iltana jotkut hipattaas. Kukaan ei kotona vettaa, joten kukaan ei myöskään tettaa, jos en saamu sinne ennen kesarin jakajaa. Tän saa jakaa. Sit on tullut bilehullu, crazy bailaaja. Sit on tullut bilehullu, crazy, crazy. Aamuyöstä samea raportti, onnellista mut sekavaa fiilistä. Mites eilinen ilta, no sen kaaren voin lukea mun fiidistä. Paras bändi, mitä ikinä, mikä DJ, mikä kipinä. Ilon aallolla ratsastettu on, kunnes loosekin katsastettu on. Sen jälkeen jatkoilla jossain jonkun luona, joka on illan kuoma tai ainakin silloin juomaa. Jallu mainittu 5.30 sen huomaa. Sit on tullut bilehullu, crazy bailaaja. Sit on tullut bilehullu, crazy, crazy. Sit on tullut bilehullu, Ella Nyman, Don Carlos 5. toisessa vaiheessa 0 virhepistettä ja aikaan 35-20. Tällä hetkellä tuli toiselle sijalle.